Me ollaan nyt totuttu kovastikin tähän, että kasvit yhteyttää ja tuottaa sillä tavalla energiaa tai jemmaa energiaa varastoon tänne maapallolle sokereina. Ja sivutuotteena syntyy happea. Niin tämä sokerihan sitten lähtee soluhengitykseen osittain kasvien itsensä toimesta, koska kasvitkin tarvitsevat sitten siinä soluhengityksessä tuotettavaa ATP:tä. Mutta ennen kaikkea niin täällä ravintoketjuissa se sokeri sitten virtaa tuolta kasveilta eli tuottajilta, kasvin syöjille eli kuluttajille, kuluttajilta pedoille. Ja sitten siellä pedoissakin on vielä ekan vaiheen petoja, tokan vaiheen petoja ja niin päin pois. Ja nyt tuohon energiaan siirtymiseen ravintoketjussa, niin siihen liittyy muutamia sellaisia peruskäpisteitä, jotka mä ajattelin, että olisi teidän hyödyllistä kanssa tietää. Ja virittelen niitä pikkasen tähän taululle näkyviin. Tuo kasvien tuottama sokerimäärä, mitä ne yhteyttämällä tekevät, niin valmistuu täysin kasvien itsekkäisiin tarpeisiin. Ne on kiinnostuneita tietenkin siitä, että niillä menee kovaa. Ei ne tee sitä meitä muita varten. Ja tämä kokonaissokerimäärä, minkä ne kasvit tuottavat, niin tästä käytetään sellaista nimitystä kuin perustuotanto. Ja tällä kyseisellä sanalla on sitten valitettavasti myöskin muita nimityksiä. Siitä käytetään sellaista nimitystä kuin primaarituotanto. Primary. Tämähän tarkoittaa suomeksi niin kuin ekan vaiheen tuotanto. Kaikki on kasveista lähtöisin. Ja nyt näiden kummankin sanan eteen voidaan sitten, jos halutaan oikein korostaa vielä sitä, että se on kaikki se sokeri, mitä kasvi tuottaa, niin liittää sana brutto. Tämä on bruttoperustuotanto tai bruttoprimaarituotanto. Mä laitan sen vaikka tuohon sulkuihin sen sanan brutto. Se tarkoittaa sanana nyt jotakin, josta ei ole vielä ilkeä verottaja käynyt ottamassa omiin intresseihinsä mitään osuuksia. Et jos saiskin koko bruttopalkkansa vaikka pitää, niin tässähän oltaisiin aika äveriäitä miehiä, mutta valitettavasti oikeasti niin tässä ei ihan hirveätä netota. Ja tilanne on sellainen, että vaikka nuo kasvit tuottaa hirveästi sokereita, niin ne itse asiassa itse sitten käyttävät tästä kaikesta tuottamastaan sokerista suurin piirtein kolmasosan ihan noihin omiin tarpeisiinsa. Mitä perustuotanto oli se kokonaissokerituotanto? Niin, se on se kokonaissokerituotanto. Ja niin kuin silloin happamoitumisasioissa havaitsimme, niin kasveilla on kauhean sokerin tarve itsekin, kun niitä pitää pumpata vaikkapa maaperästä ravinteita. Ja siihen hommaan tästä niiden suurella vaivalla tuottamasta sokerimäärästä, niin tärvääntyy itse asiassa niin suurin piirtein 70%. Eli aivan kauhea osuus tuosta menee niin kuin kasvien omiin tarpeisiin. Mä laitan tähän nyt vaikka tämmöisen luvun, että noin 70%. Tässäkin on hyvin suuria eroja kasvien kesken. Ai, ne käyttää 70% vai? Joo. Tää kuluu kasvin omiin tarpeisiin. Ja se omiin tarpeisiin kuluttaminenhan tarkoittaa siis sitä, että siellä kasvissa on noita mitokondrioita, jotka tekevät niistä sokereista ATP:tä. Tämä on sitä kasvin bruttotuotantoa, tämä sokerimäärä. Ja siellä kasvin mitokondrioissa kuluu sit myöskin siitä viherhiukkasissa tuotetusta hapesta, niin kans sitten pieni osuus. Mutta kasvi tuottaa itse niillä omilla sokereillaan kans ATP:tä. Sitähän se tarvitsee siis ravinteiden pumppaamiseen maaperässä ja kaikkeen mahdolliseen, vaikkapa omien geeniensä kopioimiseen ja proteiinisynteesiin, eli geenien toimintaan. Ja näin sitä kuluu, ja tässä rytäkässä niin syntyy hiilidioksidia ja vettä, niin kuin olemme jo tuossa todenneet aika moneen kertaan. Ja sitten tämä soluhengityshän tuottaa lämpöä. Nämä mitokondriat on sellaisia lämpövoimaloita. Esimerkiksi meidän tasalämpöisyytemme perustuu just siihen, että täällä mitokondrioissa toiminta on niin hivatin vilkasta, että se sokereiden
käsittely ATP:n tuottamiseen, niin lämpöä haittuu, täältä tulee. Nämä on nyt lämpöä. Ja tämä osuus täällä, mikä kuuluu kasvin omiin tarpeisiin, niin tämä todella nyt sitten viime kädessä haittuu lämpönä ensin ilmakehään ja sitten vielä avaruuteen. Nämä nuolet tässä on nyt tätä ikään kuin suurella vaivalla sidotun sokerienergian haittumista ohivirtauksena. Harakoille sananmukaisesti. Harakka, tuolla lentää pitkäpyrstöinen harakka siellä lentää. Lämpöä harakoille. No niin, näin pysyy harakoiden hyvinvointi ihan asiallisena. No se, mitä ne kasvit eivät välittömästi tarvitse, niin senhän ne sitten jemmaavat. Ja se on tässä nyt 30%, mitä ne voi jemmata. Ja tämä jemmaaminen tarkoittaa sitä, että kasvin koko kasvaa. Se varastoi selluloosana itseensä sitä sokeria. Ja toi 30% sinne varastoituu. Puut kasvaa piituutta, ne kasvaa paksuutta. Peruna rakentaa maan alle noita mukuloita ja porkkanalla siellä se pölkkyjuuri vaan kasvaa. Eli 30% niin varastoituu. Ja tämä on yhtä kuin kasvien kasvu. Eli tämä elävä massa, joka voi tietysti olla myös kuollutta, mutta siis eloperäinen massa, niin sen määrä kasvaa. Biomassa kasvaa. Eloperäinen massa. Sen tuotetun sokerin avulla. No nyt tämä on sitten niin sanottu nettoperustuotanto. Tämä on sitä nettoa, mikä se kasvi mikä jää käteen. Mä laitan nyt vaikka tohon aaltosulun, että tää, kai nyt tajuutte, että toi palkki on se netto, tää 30% on siis se nettoperustuotanto. Toi 30% on nettoperustuotanto. Tai nettoprimaarituotanto. Primary production. Tuo kasvimassa on nyt sitten se, mitä me voidaan käyttää hyväksemme. Sitä me käydään sitten nakertamassa ja me syömme siitä jonkun tietyn osuuden. Ja jos nyt ajatellaan sitten ekosysteemiä kokonaisuudessaan, niin loppujen lopuksi kaikki kasvien massa joutuu sitten lopulta ravintoketjuihin. Että kun kasvi elää, niin sitä syö hyönteistoukat, oravat, kaikki mahdollinen. Ja sitten kun se kuolee, niin se joutuu noihin hajottajan ravintoketjuihin. Eli tämä koko 30% kakku lopulta sitten päätyy ravintoketjuissa eteenpäin. No tästä syödystä tavarasta, mitä nyt sitten eläimet syövät, niin siitä sitten puolestaan tuolla eläinosastolla tai siellä niin kuin kuluttajaportaassa, niin kuluu sitten suuri osa tonne eläinten omiin elintoimintoihin. Mä esitän sen nyt tässä vaikka seuraavalla portaalla. Toi on siis nyt se, mikä siirtyy siellä ravintoketjussa eteenpäin. Tää perustuotanto. Ravintoketjuun siirtyvä määrä, tämä nettoperustuotanto siellä menee eteenpäin. Ja nyt täällä eläinten maailmassa tuosta kaikesta syödystä tavarasta, niin itse asiassa haittuu lämpönä harakoille vielä hirveän paljon suurempi osa. Tästä suurin piirtein 90% tästä syödystä kasvimassasta menee lämpönä meidän niin kuin arkiseen tämmöiseen hauskanpitoon. Me ollaan näin ekologisesti tehottomia. Kasvit on aika hyviä jemmaamaan auringonenergiaa, että ne saa peräti 30% siitä ikään kuin tuottamastaan sokerista talteen. Mutta kun me syödään se kasvimassa, niin 90% meidän syömästä tavarasta tärvääntyy ja haittuu meissä lämpönä ympäristöön. Ja nyt se, mikä jää sitten jäljelle, niin on tämä pieni 10%
kakku siitä syödystä tavarasta. Se varastoituu sitten tähän keskivartalon kohdalle niin kuin valitettavasti. Täällä sitä on. Ja tämä osuus on nyt sitten nimeltänsä sekundaarituotanto. Mä pistän vaikka tosta tommosen pienen nuolen. Tää 10% niin varastoituu kasvinsyöjiin. Ja tää 10% on nyt nimeltänsä sekundaarituotanto. Me olemme siis tällaisia niin kuin sekundaarituottajia. Me syödään kasveja ja muutamme sen lihaksi. Mä vaan tuohon nyt vaikka niin kuin, tää on sitten tietyllä tavalla lihaa. Jos tietysti osa tuosta kasvimassasta voi päätyä sinne hajottajaravintoketjuihin, mutta jos se menee tässä niin kuin kasvisyöjäketjussa, niin tuossa kasvien sisältämä sokeri muuttuu lihaksi. Ja sana tuli lihaksi. Sana sokeri. No sitten tuolla Hakunilanmäellä haahuilee noita erilaisia petoja, susihukkia ja leijona siellä lymyilee jossain tolpan takana. Ja tietysti me päädymme sitten näiden örkkien suuhun. Eli tämä Impuran 10% palkki tosta, niin ennemmin tai myöhemmin on sitten siellä susihukan massussa. Olemme nyt täällä petovaiheessa. Ja pedot on sitten myöskin tämmöisiä vähintään yhtä tehottomia ekologisesti. Siellä petojen maailmassa, niin tästä taas puolestaan tärvääntyy 90%, mä vaan tohon noin, vaikka tällain, että 90% menee niin kuin siihen petojen omiin elintoimintoihin. Ja vain tämä pieni 10% osuus siitä kaikesta syödystä pasivilppaasta, niin sitten varastoituu sinne susihukan lihakseksi. Ja tämä on nyt sitten tietysti, jos ajatellaan tätä meidän primaarituotanto, sekundaarituotanto, niin mikäs toi nyt voisi olla? Se on tertiärituotanto. Näin on. Ja se on nyt sitten niin kuin petojen koon kasvu. Se on sitä biomassaa, mikä ilmenee siellä petoeläiminä täällä maastossa. Ja joka portaassa siis on tätä tämmöistä aika hulvatonta energiantuhlailua. Sokeriin sidottu auringonenergia, niin aina 90% haittuu tuonne taivaan tuuliin lämpönä. Ja tämä on nyt sitten aika selkeä osoitus siitä, että minkä takia olisi järkevää ihmiskunnan mahdollisimman tarkkaan siirtyä nimenomaan tällaiseen kasvisravintoon. Että täällä sentään pystytään niin kuin maapinta-alalle tulevasta auringonsäteilystä peräti niin kuin 30% järkevällä tavalla varastoimaan syötäväksi. Mutta jos me sen sijaan se laidunmaa sisältämä heinä ja ruoho syötetäänkin lehmille, niin siitä tärvääntyy siinä vaiheessa sitten jo ihan kauhean määrä tavaraa energiaa, siis lämpönä haaskautua. Kestävän kehityksen ihanteiden mukaan täytyy tässä ravintoketjussa, ravintopyramidissa liikkua mahdollisimman alhaalla. Tuleeko tästä kysyttävää? No sillä. Tämä voisi nyt olla otsikoltaan energia ekosysteemissä. Energiaekosysteemissä ja se kytkeytyy sitten tosiaan noihin meidän ykköskurssinkin asioihin, yhteyttämiseen ja soluhengitykseen ja kaikkiin, mutta tämmöistä touhua kuitenkin. Koetapas selittää tämä omin sanoin ja vaikka puhua ja piirrelle. Jos siihen pystyt, niin olet varmaan oppinutkin tämän homman.